Hei, olen Helena Lehtimäki ja tässä videossa kerron, mikä on Oppimaa. Oppimaa on verkossa toimiva kasvattajien oppimisyhteisö. Se kutsuu kasvatus-, opetus- ja sote-alan toimijat, kolmannen sektorin ja päättäjät rakentamaan yhdessä hyvinvointia lapsille, nuorille ja perheille. Hyvinvoinnin edistäminen edellyttää vuorovaikutusta yhteiskunnan kaikilla tasoilla. Kentän ääni tulee saada kuuluviin kuntien päättäjille asti. Kuntastrategioita rakennetaan yhdessä. Oppimaa tarjoaa vuorovaikutuksen rakentamiseen ja uuden oppimiseen helppoja työkaluja. Oppimaa-blogi nostaa esiin haasteita ja hyviksi koettuja ratkaisuja. Oppimaa-yhteisö tarjoaa maksuttomat työkalut tiedon levittämiseen ja keskusteluun. Oppimaa-verkkokurssit auttavat työyhteisöjä oppimaan uutta ja rakentamaan yhteisöllistä toimintakulttuuria yhdessä. Nyt jos koskaan on muutoksen hetki.